Taas leukku talvikelissä kiirehtää, nyt niin kuin kauan ennenkin. Ja vielä istuu kuski penkillään, ajomies niin hiljaa mietteissään. Ja vielä istuu kuski penkillään, ajomies niin hiljaa mietteissään. Hän paljon matkoillansa nähnyt on, niin paljon uutta nähdä saa. Ja vaikka onkin aika muuttunut, jossain leukkua aina tarvitaan. Ja vaikka onkin aika muuttunut, jossain leukkua aina tarvitaan. Nyt oudot tiet maata risteilee ja sillat virran yli vie. On kaupungeissa oudot ihmiset, joilla usein liian kiire lie. On kaupungeissa oudot ihmiset, joilla usein liian kiire lie. On matkapuhelimet joutuisat, voi soittaa sanomansa vaan. Nyt kiitä leukkupesi oranssinen, valot halkoo tietä usvaisaa. Nyt kiitä leukkupesi oranssinen, valot halkoo tietä usvaisaa. Kaipaa viihdytystä matkallaan, hän yksin mietti kulkeissaan. On synkkä metsähällä seuranaan, hanki valkoisena peittää maan. On synkkä metsähällä seuranaan, hanki valkoisena peittää maan. On kiire turha hänen mielestään, yön rauha vauhdin hiljentää. On paljon elämässä ennallaan, jossa leukkua aina tarvitaan. On paljon elämässä ennallaan, jossain leukkua aina tarvitaan. On paljon elämässä ennallaan, jossain leukkua aina tarvitaan. Huomenta, rouva. Jaha, rouva lähti käymään kylillä. Se on oikein kaunis päivä lähteä käymään kirkolla. Niin, mitenkäs rouvalla on nämä kevättöt edistynyt täällä? No vähän hitaalaisesti, kun on ollut vähän kylmää. Joo, tämä on tämä kevät ollut vähän tämmöstä, ei oikein toiveikas tänään istutusta ja taskun kanssa. No ei, no parempaan olla menossa. Joo, kyllä se tästä kesäksi vielä muuttuu. Eihän se, sitä pitää olla tilillä aina asioilla kevästä vai ei? Joo, kyllä sitä tälleen maitotilipäivänä pitää lähteä. No näinhän se on, ei siinä auta mikään. Ei kaikkia asioita saa, vaikka on paljonkin omavaraisuutta, niin No ei, jotakin pitää aina löytyä kirkossa. Kyllä. Joo, ja on se mukava aivan mielenterveyden vuoksi käydä kellosurista. Mitä sinulle tulee mieleen postiautoleulatusta? Se on nyt hotelli Sanja. No en tiedä sillä lailla, että siinä on sellainen moottori, minkä ruotsalainen kopsasi. Sai vähän paremman moottorin tehtyä. Vähän niinku Valmetti kopsas Scanialta moottori. No, ehkä joku muut oli vähän parempia autoja, mitä se merkki, mistä kysyi
postihan käytiin sisuja aina. Niin teki, että Joo. siihen ruvettiin moottorit laittaa Leolanteista ja AESista. Joo, justi. Näin. Kyllä sitä Lapissa oli jotain Volvoa saattoi Scaniakin. Kyllä. Kilpisjärvelle nipaamaan. Niin. Oli ja Volvojakin oli sitten loppusalla. Joo, oli. Okei. Joo, ilmeisesti postilla posti, kun ei ollut ulkomaan valuuttaa, niin Englannista paperiin vaihdetaan. Niin. On paljon elämässä ennallaan, jossain leulukua aina tarvitaan. On paljon elämässä ennallaan, jossain leukkua aina tarvitaan.